Sote-puhe. Christian Andersson, tervetuloa Una-podcastin videocast-lähetykseen keskustelemaan monitoimiroboteista, tämmöinen ihmiskeskeinen tulokulma. Tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon. Oikein mukava olla tässä. Olet tehnyt Unan toimeksiannossa tällaisen raportin, jossa käsitellään nimenomaan robotiikkaa, mutta tällä kertaa niin, että ei keskitytä vain teknologian, vaan ihmiseen, ihmisyyteen, ihmisen kautta, ihmisen näkökulmasta, kestävää näkökulmaa. Miltä tämä tilanne tällä hetkellä näyttää? Jos nimenomaan vanhukset, nyt vanhat ihmiset on tässä kohderyhmänä, niin heitä ilmeisesti on aikamoinen määrä tulossa, vai kuinka? No joo, näitä yli 75-vuotiaita on tulossa parisataa tuhatta lisää tässä ihan 10-15 vuoden sisällä, ja eikä tässä oikeastaan ole olemassa minkäännäköistä suunnitelmaa, mitenkä heidät voidaan hoitaa inhimillisesti ja arvokkaasti ja niin, että omatoimisuus ja hyvä elämä säilyy tietysti mahdollisimman pitkään ja tietysti ihan loppuun saakka. Ja tämä on sellainen asia, joka mua huolettaa ihan hirvittävän paljon. Toki henkilökohtaisesti itsekin kuulun näiden vanhenevien ihmisten joukkoon, mutta ennen kaikkea näin niin kuin Suomen kannalta, että miten tämä hoidetaan. Ja tuossa aikoinaan kuulin tuon Etlan toimitusjohtajan Aki Kangasharjun puhetta, missä hän sanoi, että jos ei tälle asialle keksitä mitään ratkaisua, niin jokainen ihminen, joka on Suomessa, joutuu tekemään töitä vanhusten palveluissa. Ja mä luulen, että aika suuri osa väestöstä ei halua tehdä vanhuspalveluita, vaan haluaisi tehdä niitä töitä, mihinkä on muutenkin suuntautunut. Ja sitten jos ajatellaan, että maahanmuutto tämän asian ratkaisisi, niin sekin on harhakäsitys. Me tarvitaan maahanmuuttajia. Itse olen sen kannalla, että maahanmuuttajia tulisi lisää, mutta se unohtuu, että hekin vanhenevat ja hekin sairastuvat ja hekin tarvitsevat sitä hoitoa ja hekin tarvitsevat sosiaalipalveluita. Että se ei ratkaise yksinään. Me tarvitaan tämä teknologia avuksi. Teknologia ei tarvitse sosiaalipalveluita eikä tarvitse päästä eläkkeelle, että vähän öljyä varmaan ja sähköä, niin sillä tulee toimeen. Minkälaisia trendejä tällä hetkellä sitten on? Eikä siis mä oon ymmärtänyt niin, että näitä raporttisi luettua, niin olette näitä robotteja nyt alkaa olemaan vähän muuallakin kuin täällä terveyden puolella. On maataloudessa ja turvallisuudessa, missä kaikkialla muualla. Anna kun ensimmäisen kokonaiskuvan suunnilleen, koska tämä auttaa hahmottamaan sitten, että miten tämä terveyspuoli edistyy. Että missä kaikkialla nyt näitä robotteja oikein tällä hetkellä ympärillämme on? No joo, lyhyt vastaus on se, että robotteja on ihan joka ikiseen tarkoitukseen. Pidempi vastaus on se, että kannattaako niitä ihan jokaiseen tarkoitukseen käyttää, ja siihen vastaus on toki ei. Että kaikki robotit eivät ole valmiina, mutta esimerkiksi jos ajatellaan tätä terveyden, että yksi osa-alue, mistä mä kannan paljon huolta, on ihmisen toimintakyky ja kuntoutus, niin kuntoutukseen robotit ovat varsin valmiita. Ja se johtuu siitä, että kuntoutuksessa voidaan käyttää ihan tämmöisiä teollisuusrobotteja, jotka on suunniteltu ihmisen kanssa, eli cobotteja ihmisen kanssa toimeen tuleviksi, että niistä voidaan tehdä versioita, jotka auttaa kuntoutuksessa. Ja kuntoutukseen on jo pitkät historiat sille, että ihmisiä on oikeasti voitu auttaa. Se on yksi. Ja kun mainitsit tietysti maatalouden ja kaikki nämä muut, niin toki maatalous on semmoinen, missä on jo näitä ihan autonomisia farmeja, eli maatiloja, jossa ihmisten ei tarvitse oikeastaan tehdä muuta kuin hallinnoida sitä tilaa ja ohjella niitä robotteja. Mutta tosiaan, jos puhutaan tässä terveydenhoidosta, niin minulla oli tämmöinen onni, että mä pääsin mukaan tällaiseen eurooppalaiseen MedTech-hankkeeseen, eli RISE MedTech for EU-hankkeeseen, jossa kävin nyt sitten Saksassa ja sain nähdä myös, miten näitä robotteja käytetään muun muassa kuvantamisen ja röntgenin ja CT-kuvauksen ja tällaisen apuna. Taikka sitten tällaisen niin kuin täsmähoidon apuna, miten robotti voi ohjata sitten vaikkapa tällaisen neulan suoraan syöpäkasvaimeen ja sillä tavalla sitten tuhota sen syöpäkasvaimen tällä tavalla vähiten invasiivisesti.
Et jos me otetaan nämä älykkäästi käyttöön, nämä robotit, niin me saadaan parempaa terveyttä, parempaa hyvinvointia ja ennen kaikkea sitten vielä parempaa kansantaloutta ylipäätään. Niin ja tietysti täytyy vielä mainita nämä vihreät arvot, että robotit pystyvät tekemään monet asiat kestävämmällä tavalla kuin ihmiset. Ennen kuin uutinen sua vähän tarkemmin näistä erilaisista roboteista, niin kerrotko, ketä kaikkia siinä tulisi ottaa sitten huomioon, kun näitä suunnitellaan? Että mitä porukoita, että insinöörit tietysti kyllä, varmaan pitäisi miettiä potilaita, mutta se on varmaan aika monen porukka, joka tulisi ottaa huomioon, jos haluaa oikeasti saada ihmiskasvoisia tai ihmisiä aidosti hyödyttäviä robotteja. Joo, se on ihan totta. Ja varsinkin nämä sosiaalieettiset kysymykset on sellaisia, koska nämä robotit tulee vuorovaikutukseen ihmisen kanssa. Että en tiedä, oletko sinä, Jaan, jo keskustellut tekoälyn kanssa tuolla Copilotin tai ChatGPTn kanssa, niin tämmöinen ominaisuus voi olla siellä robotissa. Ja se tietysti muuttaa sitä vuorovaikutustilannetta, kun siinä onkin kone eikä pelkkää kännykän tai tietokoneen ruutu, joka sun kanssa keskustelee. Niin tämä on semmoinen, mitä pitäisi yhä enemmän miettiä. Esimerkiksi nyt robotit näiden tekoälyjen kautta niin tulee sellaisiksi, että ne voivat vaikka keksiä tällaisia tarinoita, jotta ne loisi sitä yhteyttä sinuun, Jaan. Että ne vaikka sitten kysyy, että no mistä sinä, Jaan, olet kotoisin, ja sitten sä vastaat, että olen vaikka Perähörkkölästä kotoisin. Jolloin sitten robotti sanoo, että vai niin, että se onkin minulle erittäin tuttu paikka, että minäkin kävin siellä koulua. Ja sitten se alkaa hakea netistä kaikkia muistoja ja sinun muistoja ja alkaa kertoa sinulle tarinaa sieltä, jolloin syntyy semmoinen ähm, inhimillisyyttä vaikuttava yhteisyys tämän robotin kanssa. Ja tämä on semmoinen, mistä ei puhuta ja mistä mä olen huolissani ja toivoisin, että tästä saataisiin nyt keskustelua aikaisemmin, että millä tavalla robotti luo sen yhteyden ihmisiin. Että koneen ja ihmisen vuorovaikutus on jo todella vanha tutkimusaihe, siitä löytyy aineistoa, mutta ei nyt tältä tasolta kylläkään, koska tämä on kuitenkin vielä perin uutta tämä chat-GPT-toiminta. Et siellä pitäisi olla tämmöinen sosiaalieettinen näkökulma, sitten siellä pitäisi toki olla tämä hoitohenkilökunnan näkökulma ja sitten asiakkaiden kautta potilaiden näkökulma. Et se vaatii tosi tällaista monipuolista tiimiä, jotka sitten lähtee näitä kehittämään. Insinöörit pystyvät oikein hyvin rakentamaan sen robotin, OpenAIlta tai jostain me saadaan se ChatGPT sinne sisälle, mutta kaikki muu meidän täytyy kyllä miettiä ihan itse. Ja sitten eikö vaan niin kuin läpinäkyvyyttä, että kenenkä sääntöjä noudatetaan tässä, Kyllä. kun ohjeistetaan näitä. Ja sitten ainakin tässä on yhdessä listauksessa, siinä on tässä saavutettavuutta mainitaan ja sitten empatia. Musta on asia, tietysti nykyään ei kuulu enää politiikkaan, kuten olemme oppineet ministereiltä, mutta onko mahdollista, että jos politiikassa ei ole empatiaa, niin robotiikassa voisi olla empatiaa? Keinoempatia on yksi tutkimuksen aihe, joka on siis aika vanha sekin, ja siis ihminenhän osaa olla keinoempaattinen, että mähän voin sulle vaikka Jaan sanoa, että voi Jaan, kyllä mä olen tosi pahoillani sun puolesta, vaikka samalla ajattelen ostoslistaa. Tämä keinoempatia, se totta kai tulee olemaan roboteissa ja on ollut jo pitkään, että ihan tämmöinen vanha versio Now-robotista tai jostain muusta, joka osaa kallistaa päätään tällä tavalla empaattisesti, kun se kuuntelee ihmistä. Niin ei ole, tämä keinoempaattisuus on olemassa, mutta se kuuluisi nyt tähän samaan asiaan, että kun se robotti pystyy tuottamaan näitä tarinoitaan, niin niin mihin saakka me voidaan tämän keinoempatian kanssa mennä, koska jos mä ajattelen sitä, että mikä se tulevaisuus voisi olla, niin se voisi olla se, että vanhukset valitsevat mieluummin robotin kuin ihmisen, tai sanovat jopa, että ihmisen ei tarvitse tänne enää tulla. Me ajatellaan niin mielellään niin, että kyllä me aina halutaan sitä ihmisen kosketusta, mutta tietysti joskus voi olla jossain sairauden vaiheessa, että ihminen, vaikka dementiassa, että ihminen ei halua sitä toista ihmistä, varsinkaan jos hän sitten äyskii taikka on kärsimätön taikka ei jaksa kuunnella tai ihan mitä tahansa tällaista, mitä ei haluta. Mä muistelen, että tuolla HUSissa oli aikoinaan tämmöinen kokeilu, että siellä oli lääkejakelurobotti, joka meni huoneesta toiseen
sitten kysyttiin potilaalta, että mitäs tykkäsitte tästä, niin ne sanoivat, että no sehän oli ihan kiva, että se ei ainakaan äyskinyt meille. Niin, kun me ihmiset, kun me väsytään, niin me ei jakseta olla empaattisia ja kivoja ja mukavia, vaan me saatetaan sitten vaikka kotihoitajana niin paiskata se ruoka siihen eteen ja sanoa, että syön nyt äkkiä, että minun on pakko päästä eteenpäin. Sulla on tämmöisiä termejä kuin pehmeä robotiikka, humatroniikka ei ole enää välissä. Selitäs meille vähän auki, mitä nämä termit oikein tarkoittaa. Onko niissä jotain syvempää merkitystä näissä? No ei oikeastaan, että tämä humatroniikka on Jaskavan kehittämä tämmöinen ihmisen kanssa toimeen tuleva robotti tai robotiikka, jossa sitten on, siinä robotissa on nämä eri, jos nyt teknisesti ihan ajattelee, niin siellä on nämä sensorit ja siellä on riittävä määrä sitä liikkumavapautta ja siellä on sitä vuorovaikutuskyvykkyyttä niin se pystyy toimimaan erilaisissa tehtävissä sitten vaikkapa kotona tai sairaalassa, niin se humatroniikka tarkoittaa ihmisen kanssa toimeen tulevaa robottia. No sitten tämä soft-robotiikka, eli pehmeä robotiikka, niin se tarkoittaa sitä, että robotti onkin tehty pehmeistä osista. Ja ne voi olla sitten jotain silikonia. Ja nythän on kehitetty myös semmoinen humanoidirobotti, jolla on siis hydraulisesti toimivat lihakset. Että se ei olekaan enää semmoinen peltipoika tai tyttö, vaan että se onkin sitten ihan, no, lihakset toimii kuin ihmiset ja sillä on pumppu, joka toimii sen sydämenä ja se pumppu sitten pumppaa. Eli se on tehty pehmeistä osista. Ja näitä soft-robotteja, ei niitä nyt varsinaisesti tällä hetkellä tähän niin kuin ihmisen kanssa tekemisiin, mutta niitä kehitetään semmoisiin tarkoituksiin, missä sillä pehmeydellä on enemmän arvoa. Et esimerkiksi vaikka putkien puhdistamiseen tai sellaisissa paikoissa toimimiseen, missä sillä pehmeydellä on merkitystä. Mutta mitä tulevaisuus näyttää, että tämä synteettinen biologia myös kehittyy koko ajan ja meillä saattaa olla tämmöisesti synteettisesti biologisia robotteja joku päivä, joita on vaikea erottaa ihmisestä. Niin, selitä meille myös humanoidirobotit, eli nyt sinä otsikoit, että robotiikan eturintamassa. Niin. Kuulostaa myös vähän sotaisalta. Mitä tarkoittaa, miten tämä eroaa nyt tämä humanoidirobotti nyt näistä muista robotteista? No se tarkoittaa sitä, että niillä on 2 jalkaa, 2 kättä, niillä on vartalo ja sitten niillä on pää. Ja ne liikkuvat kuten ihmiset ja siellä on nyt 2, jotka on ehkä eturintamassa. Toinen on tämmöinen Figure AI ja sitten on Optimus, joka on Teslan robotti. Ja molemmat näistä on nyt pystynyt kehittämään semmoisen kävelyn, joka ei ole semmoista tökelehtivää niin kuin on aikaisemmin näillä on ollut, vaan että ne alkaa tosi hyvin muistuttaa ihmistä. Pekingissä oli humanoidirobottien juoksukilpailut, ne juoksi puolimaratonin. Toki tässä on sanottava, että eivät ne itse juosseet, vaan ihmiset juoksi siinä perässä ja niillä oli sitten ohjaimet, millä ne niitä robotteja ohjasi, että ne eivät ole vielä täysin autonomisia, mutta nämä Figure AI:n kokeilut BMWn kanssa kyllä antaa nyt vihjettä siitä, että se autonomisuus lisääntyy siellä aika nopeasti. Ehkä ei ihan täysin autonomiseksi, mutta semi-autonomiseksi kuitenkin, joka tuottaa uusia työpaikkoja ihmisille, tai organisaatioille, jotka lähtee tätä robotiikkaa ottamaan omakseen. Mitäköhän nyt sitten sanoisi näistä humanoideista? Tämä on ehkä niissä jäljitellään mahdollisimman paljon sitä ihmisen liikettä, että me ei olla osattu vielä keksiä, että mikä muu muoto olisi parempi kuin ihmisen muoto, ja sehän on nyt maailmankaikkeudessa todettu varsin tehokkaaksi. Onko tässä robotiikassa, niin kuin oletan, samankaltaisia ilmiöitä kuin aikoinaan kylmän sodan aikana avaruuskilpailut ja ylipäätään sotaan vaihe, missä tehdään teknologisia loikkauksia, ja nyt on droonien puolella nähty se tuolla Ukrainassa. Miten paljon tästä puolesta keskustellaan näissä ikään kuin terveyspuolen ja muissa ympyröissä, että mikä tämä liittymäkohta tämän militaria-innovaatioiden ja siviili-innovaatioiden välillä on? Joo, no tietysti robottiteknologia on sama, että on se sitten robottiauto tai humanoidi tai kuntoutusrobotti, niin niissä on sitä samaa teknologiaa kaikissa.
Ja noi sotaroboteista me tiedetään tosi vähän, mutta niitähän käytetään muitakin kuin droneja erittäin paljon tällä hetkellä Ukrainan sodassa. Ja siellä YK tekee työtä, että saisi tämmöiset killer-robotit, varsinkin sellaiset, jotka valitsee itse kohteensa, niin sais ne kiellettyä. Omasta mielestä vähän epätoivoista, koska niitä tullaan kuitenkin käyttämään, kun on vakava tilanne. Mutta sama teknologia, ja tässä on se, että kun tällä hetkellä puhutaan paljon tämmöistä kaksoiskäyttöteknologiasta, eli robotteja voi käyttää sitten molempiin tarkoituksiin, ja tässä voisi olla meille suomalaisillekin mahdollisuus, että ruvettaisiin kehittämään näitä robotteja, joita voisi käyttää sekä terveydenhoidon että sitten tuon puolustuksen hyödyksi ja sillä tavalla ehkä saada lisää elinvoimaa tähän maahan. Sitten sulla on teemana myös mobiilirobotiikka, eli selititkö sen meille? Mä jossain Joo. määrin voisin kuvitella, että se liittyy tähän kännykkään, kun kulkee mukana, mutta selitä meille, mitä tarkoittaa. Onko se jotenkin erilaista kuin nämä muut robotiikat? No tietysti humanoidi on mobiilirobotti, koska se liikkuu, eli liikkuva Mhm. robotti. Mutta tällä hetkellä suurin osa näistä liikkuvista roboteista liittyy johonkin logistiikkaan, ja ne voi olla tällaisia alustoja, jonka päälle sitten kasataan vaikka erilaisia häkkejä tai laatikoita tai jotain, ja sitten ne voivat itsekseen liikkua esimerkiksi sairaalan käytävillä tai teollisuudessa tai varsinkin varastoissa. Amazon on ihan edelläkävijä näissä liikkuvissa varastoroboteissa, että siellä varastot hoidetaan lähes 100%. Ja tässä täytyy vähän kehua kyllä, että meillä Suomessakin on fantastinen firma SimCorp, joka tekee katossa liikkuvia gantry-robotteja, jotka sitten niitä viedään ympäri maailmaa ja ne hoitavat autonomisesti oikeastaan varastoja, eli sisälogistiikkaa. Niin siinä hurraa huudot SimCorpille. Tuossa jo ohimennen mainitsit, että YK-tasollakin pohditaan näitä eettisiä kysymyksiä, mutta ja sittenhän Isaac Asimovilla on ollut kolme robotiikan lakia eettisyydestä tekoälyn puolella. Minkälaista lainsäädäntöä nyt ylipäätään meillä on ja mitä meillä tulisi olla? Onko meillä mitään regulaatiota tähän robotiikan ja tekoälyn pyörittämiseen, vai onko se täysin villit markkinat tällä hetkellä? Joo, ei missään nimessä. Että tietysti roboteille, jotka tulee varsinkin ihmisten kanssa tekemisiin, pitää olla tämä CE-merkintä, eli sähkölaitteiden merkintä. Sehän on ihan perusasia. Sitten EUn tekoälysäätely liittyy robotiikkaan sen tekoälyn osalta. Sitten meillä on Machine Act. Sitten on tämä Digital Services Act. On tulossa tämä Cyber Resilience Act. Et jos nyt ruvetaan luettelemaan, niin voidaan loppuilta luetella tai päivän luetella nyt näitä eri sääntelyitä. Sääntelyä on tosi paljon. Toki ne ei nyt osaa huomioida näitä uusia sosiaalieettisiä näkökulmia, mitkä mainitsin, että niistä pitäisi keskustella, mutta toivoisin, että EU-komissio eikä Suomikaan nyt ryntäisi säätelemään sellaista, mistä ei tiedetä, mitä pitää säännellä, vaan että ensin pitäisi ymmärtää. Ja se, mitä pitäisi tässä ymmärtää, on se, että Toyota oikeastaan kehitti tämmöiset isot käyttäytymismallit, jotka toisin kuin kielimallit, niin ne ennakoi sitä seuraavaa käyttäytymistä ja pystyy vaikuttamaan. Ja nyt tämän Toyotan kehittämän käyttäytymismallien avulla niin robotit oppivat itse. Että niille täytyy vain näyttää esimerkiksi joku lopputulos, tai ne voivat katsoa sen videolta, sitten ne alkaa oppimaan sitä, ja sitten kun ne ovat oppineet, niin ne voivat opettaa sen sitten sadoille muille roboteille, ja näiden käyttäytymismallien avulla se on tosi tehokasta. No nyt nämä käyttäytymismallit voi toimia myös sillä robotin omassa ohjelmistossa, jolloin ne pystyykin ohjaamaan sen ihmisen käyttäytymistä ja ehkä manipuloimaan sitä ihmistä, ehkä jotain syrjäytynyttä jopa radikalisoimaan. Niin sen takia tästä toivoisin nyt todellakin vakavan keskustelun siitä, että mitä tämä voi tarkoittaa, miten siihen pitäisi varautua ja minkälaisella sääntelyllä. Et sitten kun tunnen vähän komission toimintaa, niin siellä varmaan, sitten kun tämä huomataan, tämähän toimii jo asejärjestelmissä, nämä toimii jo nämä isot käyttäytymismallit, että sitten kun meidän MEPit huomaa, että voi kaameta tämmöinen olemassa, nyt säännellään heti, että kielletään, mutta kun ei tiedetä, mitä kielletään. Että nämähän on näkymättömiä, toisin kuin kielimallit, jotka tuli, ja me päästiin heti kokeilemaan ja käyttämään ja puhumaan ja muuta, mutta näitä me ei tulla huomaamaan, että ne on siellä taustalla, TikTokissa tai ihan missä vaan.
Sattuu useammassa yhteydessä esille sen, että Suomi on vähän jäänyt jälkijunaan tässä asiassa. Sinä selvästikin olet nyt se guru Suomessa, joka tätä soihtua pitää korkealla, ja näin ollen valaise meille hieman, pitäisikö sinua nyt käyttää eduskunnassa viikoittain puhumassa, vai mikä olisi keino, millä tavalla tämä ymmärrys Suomessa lisääntyisi tämän asian tiimoilta, ja miten me saataisiin Suomi eettisesti eturintamaan? No kyllähän se on se, että me saataisiin tänne alan yrityksiä, että meillä tulisi tämmöinen robottialan ekosysteemi tai tämmöinen elinvoimainen elinkeinoala, jotka valmistaisi robotteja, koska tämä on kuitenkin semmoinen markkina, joka on vasta alussa. Mutta meillä on ollut tämmöinen robotiikkavastaisuus, että juurikaan robotiikka-innovaatiot eivät ole saaneet rahoitusta, eivätkä ole saaneet arvostusta, eivätkä kunnioitusta. Mä olen tavannut niin monta alan keksijää, joilla on sitten tuolla pöytälaatikossa valmis keksintö, ja he ovat vaan sanoneet, että ei tämä vaan mene millään eteenpäin. Että se on todella tuskasta, ja mun veikkaus on, että siitä on ihan tehty jossain vaiheessa sellainen linjaus, että robotiikka ei ole neutraali teknologia, jolloin valtio ei voi siinä olla niin kuin mukana tukemassa. Toisin kuin nyt sitten kvanttikonetta niin tuetaan oikein, mikä tietysti on hyvä, että Suomi rahalla ainoastaan voidaan pysyä kvanttikilpailussa mukana, niin hyvä, että Suomi on omalla pienellä osuudellaan siinä mukana, mutta jos vastaavat panostukset olisi tehty robotiikkaan, niin meillä olisi nyt täällä kilpailukykyisiä tuotteita, jotka nostaisivat tätä meidän surullista taloutta. Eli tämä on vähän sama kuin puurakentaminen, että ilman kotimarkkinaa ei synny globaalia markkinaa, eikä siksi meidän täytyisi saada asennemuutos kauttaaltaan, on siis sitten hyvinvointialue tai mikä sitten onkaan se alue, eikö vaan, että kauttaaltaan ollaan vastaanottavaisia uusille innovaatioille ja ollaan valmiita myös sitten satsaamaan, kun mietitään aika hulluihin asioihin kuitenkin niitä sen uppoutumatta syvemmälle yritystukiin tai muuhun, mutta että pannaan kovin helikopterirahaa paikkoihin, jotka eivät siitä tuota mitään, ja tässä käsittääkseni sinua kuunneltua, niin tuntuisi olevan paikka, missä tulisi aika isolla kertoimella takaisin verorahoja. Tulkitsen koikin, jos tulkitsen näin. No, mä ajattelen juuri tuolla tavalla, niin kuin sanoit, ja se, että onko meillä tämän alan osaamista, niin on. Meillähän on Aalto-yliopisto ja Tampereen yliopisto, meillä on Lappeenrannan yliopisto, joista tästä tehdään jo on tutkimusta, on opintoja, on kaikki nämä mahdollisuudet on olemassa, mutta mihin nämä ihmiset sijoittuu? No ei ainakaan robotiikka-alalle, koska sillähän ei ole kysyntää. Että meillä on yksi suuri robotiikan käyttäjä, joka on toi Uudenkaupungin autotehdas. Se ei olisi siellä ilman robotteja muuten, että se olisi jouduttu ajamaan alas jo aikoja sitten. Mutta terveydenhoito kaipaa näitä ratkaisuja. Tietysti sitten kun on pakko, niin sitten, että meillähän on nämä kirurgiset robotit on käytössä aika monessakin sairaalassa ja on joitakin logistiikkarobotteja, mutta toi sairaalankin osuus se on niin surullista, että siellä satsataan seiniin, mutta ei niin hirveästi sitten tähän toimivuuteen. Ja esimerkiksi just sisälogistiikan robotit vois hoitaa aivan täysin. Se on aivan järjetöntä, että koulutetut sairaalat tyrkkii pyykkejä tuolla käytävillä. Kävin yhden sairaalan henkilöä tapaamassa ja hän sitten jopa kehui näin, että ei meillä voi käyttää tähän robottia. Mä sanoin, no miten niin ei voi? Niin hän sanoi, että niin kun tämä varasto on suunniteltu niin, että vain ihmiset voivat sitä varastoa hoitaa. Niin, en tiedä, mutta itku tulee silmään, kun ajattelee, että mikä tämä tulevaisuus on. Rahat ei riitä loputtomiin, eikä ne kuuluisat ihmiskädet, varsinkaan jos niitä käytetään johonkin pienjätekuljetukseen. Mutta sen sijaan nyt satsaamalla robotiikkaan voisi tulla sitä BKT:tä, jonka avulla saataisiin verotuloja, eikö vain? Kyllä, kyllä. Näihin valoisiin sanoihin haluaisin päättää tämän talouskasvun mentaliteetilla ja ymmärrystä vain nyt kuunnella. Sinua täytyy vaan nyt kierrättää niin monessa paikkaa, kun sinä sunkin jaksat käydä puhumassa. Ja tietysti tällainen digitaalinen monistaminen auttaa tätä sinun saarnan levittämistä toivottavasti. Ja raportti kannattaa varmaan lukea sitten alusta loppuun myöskin lähdennootit mukaan lukien. Siinä muistaakseni oli pitkä litania vielä siellä perässä, että missä sinä olet kaikki tietosi oikein kerännyt. Kyllä, kiitoksia tästä. Tämä oli tosi kiitollinen oli, että pääsin nyt levittämään tätä sanaa. Lämmin kiitos, Kristiina. Kiitos. Sote-puhe.